Kaitsunbaari on ollut avoinna jo jonkun aikaa. Mitäskä tuo joukkueen rakennus on valmennustiimin silmin onnistunut? No kyllähän me nyt niille paikoille miehiä saatiin mitä haluttiinkin, ja ainakin näin ennakkoon mitä kuvitellaan, niin saatiin ihan hyviä tasokkaita kavereita, että ei meillä kyllä mitään ole valittamista. Totta kaihan se on aina lähettävä siltä, että valmentajat aina haluaisi kaikki maailman parhaat pelaajat suurin piirtein omaan joukkueeseensa, mutta se nyt ei ole tietenkään ihan näin Suomen tasolla mahdollista, mutta kyllä mä uskon, että me ollaan saatu erittäin hyvä ja kilpailukykyinen joukkue kasaan. No mitäs nyt mennään pitsiturnausta kohden, siihen on muutama päivä, viikonloppuna pistetään niin kuin ensimmäistä kertaa kiekko kunnolla liikkeelle, niin onko joukkue valmis vai odotatko kenties vielä vahvistuksia jollakin paikoille? Ei, kyllä meillä kasassa porukka on tämä nyt, kun kaikki saadaan tänne vaan Turkuun. Viimeiset tulee tässä tiistai-iltana, eli kyllä mä keskiviikkoaamuna kaikki paikalla on, jotka tässä joukkueessa pelaa tai tulee pelaamaan. Pitsiturnaukset eikä nyt ei voi niin hirveitä ottaa, että kyllä tässä on ollut niin vähän aikaa, mutta tietenkin se on muilla ihan sama tilanne, mutta eihän se peli valmista vielä voi olla, mutta yritetään se, mikä pystytään, niin jo perjantaina, mutta kyllähän se siitä tulee varmasti pelillisesti paljon eteenpäin menemään kauan aikana. Niin, pitsiturnaus on semmoinen pikku pakkopulla, tosin positiivinen pakkopulla, koska saadaan tämä kiekoton kausi päättymään. Se on ainakin faneille erittäin iso juttu, ja täältä Turusta on lähdössä Rauman suuntaan iso lössi kannustamaan TPS ja pitämään hauskaa, ja kyllä siellä sen verran ymmärrystä on, että mitään suuria ei odotella noin niin kuin pelillisesti, niin kuin tuossa sanoit jo. Et se on kuitenkin semmoinen mukava tapa saada niin sanotusti putki auki. Kyllä se on, joo. Mä oon itse 3 kertaa siellä ollut pitsiturnauksessa mukana, ja mun mielestä se on todella hyvä tapahtuma, hieno turnaus. Että kyllä se on niin loistava on kauden avaus. Kyllä se ihan käsittämätöntä, kun miettii, että perjantai-aamuna 10:00 on halli täynnä ja kauhean meteli ja mekkala, niin kyllä se on oikein semmoista jääkiekkoilun juhlaa. No miltä toi sun joukkueen rosteri vaikuttaa? Kaikki saadaan tässä tutkittua joka äijä, että onko ne mistä tehty, onko ennakkotiedot sellaisia, mitä ne kaverit on sitten todellisuudessa, niin siinähän menee vähän aikaa. Niin kun joku tuossa kysyy, että miten se pitsiturnaus, mutta no eihän se voi, jos pari päivää äijät ollut maassa, niin ei siinä voi hirveitä johtopäätöksiä tehdä, että otetaan mieluummin se, kun on 200 päivää ollut maassa, niin silloin voidaan jo tietää paljon enemmän, että mitä he ovat, mutta askel kerrallaan mennään, niin kyllä tästä hyvää tulee. Mitenkäs nämä meidän tryout-ukkelit on pärjännyt tähän mennessä? Ihan hyvin olleet mukana. Kesän reenasivat kaikki miehet todella hyviä. Ei meillä ole mitään sanomista. Tarkoitan tässä Suomista ja Tadasia, jolloin tämä vaikea sukunimi, että se on helpompi puhua etunimestä Tadasista koko ajan. Ja Seikohan tuli vasta tänä aamuna mukaan, eli ei ollut päivän meidän mukaan, että hänestä vielä ei pysty hirveitä sanomaan, mutta on 2 edellistä, Suominen ja Tadasin, niin on ollut kyllä erittäin hyvin tehneet kesän töitä, että odotetaan mielenkiinnolla, minkälaisen kukkaan puhkeavat. Mitäkäs toi yleisesti ottaen, niin onko se joitakuita pelaajia, jotka on pistänyt sulle tai Riku-Petterille silmään sillä, että kehitystä on tapahtunut erityisen paljon? Ja ovat esiintyneet muuten positiivisesti? Kyllä voi sanoa kaikista, että ei ole mitään valittamista. Jokainen on esiintynyt positiivisesti. Me ollaan menty fyysisesti niin katsoa noita voimatuloksia ja sun muita fysiikan testejä. Me ollaan menty paljon eteenpäin tässä kesänkin aikana jo. Että kyllä me ei voi sieltä yhtä tai kahta poimia. Että kyllä me ollaan ihan laajalla rintamalla niin mun mielestä tehty hyvin töitä. Eli tämä vaikuttaa siltä, että taas mennään niin kuin isolla sydämellä ja koko joukkueen voimin. Nimenomaan tuolla just oikealla on sit koko joukkueen voimia, että kyllähän tätä joukkueella tätä jääkiekkoa voitetaan ja pelataan, että se on ihan sama, jos siellä yksi huippumies on, jos ei muut sitten toimi oikein, niin kyllä mieluummin mennään laajalla rintamalla vähän, vaikka oltaisiin ennakkoon pikkusen nimettömämpiäkin joku toinen, mutta joukkueena meillä on aina mahdollisuus. Mites tämä meidän Kube-kaksikko, joka oli just haastattelussa, Kumliauskas ja Bertrand, millaista roolia olet niille miettinyt? No ensin tietenkin pitää just Kumeliauskas nähdä tuolla kentällä, että mikä hän tosissaan on. Että hyvin on pinnoja tehnyt ja nuori kaveri, iso kokoona ja ainakin näin pari harjoituksen jälkeen näyttää aika pirun taitavalta tuolla jäällä. Että voi olla todellinen jokerikortti tänä vuonna, että voi puheta oikein vaikka minkälainen yllätysmies, tai sitten ei, vaikea sanoa. Niin, pitkäaikainen kapteeni Ville Vahalahti vaihtoi seurakuntaa tuonne naapurin kaupunkiin. Minkälaista kapteenistoa ollaan tässä sitten odottelemassa ja kuka päättää kapteenista? Onko se joukkue vai onko se valmennus? Meillä on ihan samalla lailla niin kuin työpaikoilla tai isommassa työpaikassa, että pelaajat äänestää keskenään
kapteeni ja varakapteenit. Ja tota noin, niin tämä kyseinen äänestys on muistaakseni 16. päivä elokuuta, että siitä ennen pystyy jokainen tekemään tässä pari viikkoa vaalikampanjaa, että kuka kyseisen tehtävän haluaa. Mitä sitten puhutaan pelitavasta? Vieläkö joukkue on totta kai ihan alkutekijöissään, mutta onko sulla ja Riku-Petterillä mielessä jotain pelitapamuutoksia siihen, mitä on nähty esimerkiksi Pelikans teidän kaudella, teidän aikakaudella ja tietysti viimeksi TPS, kun olitte täällä? Ei se hirveästi ole muuttunut. Mun mielestä jääkiekko tässä nyt muutamassa vuodessa mihinkään on muuttunut. Periaatteet on aika pitkälle samat. Samat lainalaisuudet pätee kuin ennenkin. Totta kai siihen joka vuosi mukaan yritetään vähän tehdä viilauksia parempaan suuntaan ja kehittää sitä pelitapaa, mutta aika pitkälti se tulee menemään samojen periaatteiden mukaan. Vähän sillä nyt voi muutaman miehen liike jossakin karvaustilanteessa tai avaustilanteessa tulla muuttumaan, miten sitä tehdään, mutta pääsääntö on aika samanlainen. Mitäs sitten TPS ja media, päävalmentaja Suikkanen, saadaanko me odottaa sulta edelleen räiskyviä ja värikkäitä kommentteja? No se tietenkin riippuu aina tilanteesta ja mikä on sitten räiskyvää, sitä en tiedä, mutta niin kyllähän asioista pitää puhua mun mielestä. Miesten pitää puhua niin kuin asiat on eikä kierrellä, että eiköhän se ole kuitenkin, ollaan kaikki rehellisiä, puhutaan niin miltä sillä hetkellä tuntuu, vaikka se joskus saattaa seuraavana aamuna vähän, mikä se hieno sana, siis vähän keljuttaakin, mutta mutta sitten on vaan elettävä sen kanssa. Jos tuntuu siltä, niin se on joskus sanottava, eihän sille voi mitään.